Tässä on Jari, työnantaja ilman sopivaa työntekijää. Onneksi ratkaisu hänen ongelmaansa löytyy TE-toimistosta. TE-palveluiden asiantuntija suosittelee rekrykoulutusta. Palvelun avulla pyritään kouluttamaan Jarille työntekijä, joka vastaa täydellisesti hänen tarpeitaan. Jari täyttää vain yhden lomakkeen ja homma lähtee käyntiin. Kun kouluttaja on valittu, rekrykoulutusta aletaan markkinoida. Innokkaat työnhakijat ottavat yhteyttä internetin kautta. Jari, TE-palvelujen asiantuntija sekä kouluttaja valitsevat hakijoista tarvittavan määrän koulutettavia. Rekrykoulutus rakentuu tietopuolisesta opetuksesta ja työssä oppimisesta. Koulutuksen kulkua seurataan yhdessä ja sen pituus riippuu koulutustarpeesta. Lopuksi Jari solmii työsuhteen henkilön kanssa, joka on suorittanut koulutuksen hyväksytysti. Sillä lailla. Rekrykoulutus on räätälöityä, tehtäväkohtaista koulutusta yrityksen työntekijätarpeisiin.